niin hänellä oli tämä perususko, se oli tullut Abrahamin kautta ja Abrahamin uskosta, niin se oli karttunut hänen, niin hän toisaalta ei oikein sietänyt sitä, mitä tapahtui Sodomassa. Hän eli siellä ja hän oli ilmeisesti mukana jonkinlaisessa johtavassa asemassakin ja enkelit tulevat. Loutopäitä vastaan, tarjoaa heille iltapalaa ja petaa sängyt ja antaa heidän yöpyä yön. Ja kun ne ovat sulkeneet oven, niin silloin Sodoman miehet tulevat Lootin kotiin ja huutavat ja nähjävät, että Loot, anna nämä miehet, jotka ovat tulleet sun luoksesi, anna heidän meidän käsimme, niin me saamme käydä seksuaalista kanssakäymistä heidän kanssaan. Homoseksuaalisia. Jumala hän vihaa tällaista, koska kun Jumala loi, me viittasimme siihen äsken, että kun Jumala loi maailman, niin se oli hyvä, mutta kun Jumala loi ihmisen, niin hän loi ihmisen mieheksi ja naiseksi. Ei mieheksi ja mieheksi, ei naiseksi ja naiseksi, vaan mieheksi ja naiseksi ja sanoi, että mies luopukoon vaimostaan, tai ei vaimostaan, vaan isästään ja äidistään ja liittykö vaimoonsa, niin tämä on Jumalan suunnitelma. Mies ja nainen, sama nainen, sama mies. Myöskin kun ne tulevat vähän vanhemmaksi, ne jatkavat matkaa ja sanovat, että me olemme luvanneet, niin kuin me olemme luvanneet Jeesukselle, että me seuraamme sinua Jeesus päivässä toiseen, kunnes me olemme taivaassa, niin me olemme luvanneet toisillemme myöskin, että me pysymme yhdessä, kunnes me olemme, valitsi itse haudassa tai taivaassa, mutta se on melkein sama asia. Niin ymmärräksä niille, jotka uskovat Jeesukseen? Nämä miehet tulevat ja Lot hän sanoo, että ei, te ette saa tehdä jotain niin kauheata. Mulla on tyttäriä, 2 tytärtä, jotka eivät ole vielä olleet miesten kanssa, niin te voitte ottaa heidät ja harrastaa seksiä heidän kanssansa. Mutta nämä miehet, ne ovat pahalla päällä. Silloin Jumala näyttää voimansa. Hän sanoo, nyt se riittää ja hän lyö näitä miehiä sokeudella. Niin ne eivät ovea, ne ovat siinä vaan niin kuin harailemassa, kun Jumala on puuttunut asioihin. Jumala puhuu Lotille. Ja hän sanoi, että mä aion hävittää tämän kaupungin. Se on ilmeisesti niin paha kuin mitä mä olen kuullut päivässä.